Let's land here. Onko se tuolla alhaalla vai missä se on se? Se on siinä tehtävän alla. Hyvä. Toinen on kontrolli katko. Bad idea. Posti kaverinsa, joku katselee meitä. Juu. Se on tappo, se kaveri on tossa. Vittu tää on ihan hyvä aset tää. Joo, tää MCV on ihan pikkuisen päällä. Vaikki. Reasonin kato, tää anna meille liikaa. Hyvä. Toi ei, se on tuolla, ei. Onni. Oota, mä hoitelen sen. Tappo. Tää tulee ihan just. Nää tulee tänne näin ihan just. Ah. Hyvä. Toinen tuota. Räkki. Helppaan. Helppoa, kun se osaa. Hyvin sä vedit ton pika. Olis voinu hakea. Mitä mä taas tää otin siitä. 8-4 mulla. Oho! Älä nyt! Nimenomaan. Mä en usko. No, älä usko.